Joo, kotiin mennä. Ja ei kun kotiin. No niin, 11 valjakolla mennään. Ikä on 6 viikkoa. Kukas täällä on valjakon johtajana? Kapas kiinni Jaspense. Yllättävää. Simpson yrittää saada kiinni. Spense ja Simpson johtaa. Sieltä tulee Haamelnin pillipiiparin lauma vetää. Ja ei kun mennä. Scott käreessä. Hirveä kiri. Enää 200 metriä pihaan. Smith toisena. Smith pysähtyi. Ja Spense ja Serone keulille. Smith ottaa hirveä loppukiri sieltä ja Serone pistää keulaa ja Spensen kanssa kaksoisjohdossa. Taas Smith keulassa, Serone, Scott, Smith. Ja sieltä iskee Steele hirveellä iskulla, Serone johtaa. Ja taas Spense kädessä. Armoton menoa, Spense. Nyt lähtee Spensen loppukiri, mutta Steele pyrki rinnalle ja ohi. Koko tiimi kasassa, pääjoukko kasassa. Kaikki 11. Mitä tekee Steve? Ottaa loppukirja oikealta, mutta Scott edelleen johdossa. Smith, Spense, Scott. Ja sieltä tulee Steve hirveällä kiljunalla. Ottaa kärkeä kiinni ja kohta keulaan. Mutta Steele edelleen kädessä. Steele, Smith venyttää rakoa. Mutta Spense ei anna periksi millään. Serone, voittaako Narttu koko kisan? Serone toisena, Spense. Serone ottaa armottoman loppukirin 2 metriä, ei mutta pysähtyy. Ja taas Steele kädessä, Spense. Ja Serone saavuttaa. Ei, Steele iskee sieltä. Spensellä loppukiri, Spense laukkaa. Spense voittaa. Ja sieltä saapuu viimeinenkin maaliin, eli Sherian.